Tämän oppimisaihion avulla opit keinumisen perusteet. Kun istut keinuun, ota kummallakin kädellä kiinni ketjusta ja pidä kiinni koko keinumisen ajan. Alkuvauhdin otat seuraavasti. Vedä vartalosi taaksepäin jännittämällä jalkojasi ja siirtämällä koko keinua taaksepäin. Muutama askel taaksepäin ja päästät irti ja keinuminen lähtee. Havainnoi, millaisella liikesarjalla keinuja pitää vauhtiaan yllä. Keinujen ylävartalo ja jalat tekevät yhtenäisen liikesarjan, joka toistuu. Myös kädet koukistuvat. Kokeile nyt itse mallin pohjalta keinumista ja sen liikesarjaa. Dokumentoi tämä keinumisharjoittelusi vaikkapa kaverisi kanssa niin, että hän kuvaa ja sitten tarkastelette suoritusta. Keinusta vähentämällä vauhtia turvallisesti, jarruttamalla jaloilla ja irrottamalla kädet ketjuista.